Jaha, sehän olisi elektroniikkakerhoa tuossa ja tuota niin. Ei kun päivää tuossa kaikille. Ruvetaanpas tuommoinen rakentelemaan tällä kertaa, eli vähän niin kuin tuommoinen nestepinnan korkeushälytin. Tämä on joku semmoinen rakennussarja olemassa oikein, niin tuota tuossa on semmoinen kytkentä. Ja nyt sitten kun viimeksi oli puhetta siitä, että niin ruvetaan kolovailemaan ja kahtelemaan niitä tinnausjuttuja, niin tuota siinäpä on kolovikki meillä ja tinno löytyy tuolta. Ja sitten on puuhapussi, missä on noita kääkäleitä. Tämmöisen kytkennähän pystyy hyvin tekemään sitten tälle tuota niin tälle koekytkentäalustallekin, että ei siinä ole mitään ongelmaa. Mutta tuota niin tänä päivänä kun meillä on piirilevykin siihen olemassa, niin päästään kahtelemaan sitten näitä tuota niin tinnausjuttuja. Tuommoinen se on toiselta puolelta. Noin. Katsotaanpas kytkentää tuossa alakkuun, jotta miten se menisi. 9 voltilla näkyy toimivan, tuolla on plussa ja tiellä on miinus tiellä. Toisella puolella näkyyköhän tuosta kamerasta, pitää vähän zoomata vissiin sitä lähemmäksi. Noin päin. Niin tuota, nyt kun se plussa tulloo tieltä näin, niin nähdään, että se männöö tuonne ja sitten tuonne anturin johtimille. Eli tästä tullaan nyt sitten vähän samantyyppinen kuin tuota siitä rantasana vesautomaattihommasta. Eli pystyy käyttämään sitten semmoisena niin kuin kosteusvahtina sitä vaikka kellarissa, taikka katsotaan lopuksi sitten just tuohonpaan tässä releen väliin, että niin mitä sillä saisi aikaa, mutta tämä on tämmöisellä summerilla tehtynä tämä kytkentä. Nyt kun se plussa lähtee menemään tuolta noin päin, ja sitten tänne tullaan semmoinen niin kuin 2 johtoa, ja sitten kun se nestepinta tuota, niin kuvitellaan, että se on tuossa joku kuppi tuommoinen. Ja tuolla lilluu se liemi tuolle, niin tänne tullaan sitten 2 tämmöistä piuhanpätkeä. Ja kun tuo pinta tavoittaa nuo tuota johon piät tuossa, niin vesi aika heikosti johtaa sähköön, niin se saadaan tämmöisellä kytkennellä sitten niin kuin vahvistettua, että saadaan tuo summeri soimaan. Eli nyt kun se plussa mennöö tuonne toiseen johtoon, ja sitten se veenpinta tavoittaa nuo johot, niin se plussa ohjautuu tännekin semmoinen henkisähkö sieltä. Tuossa on tehty vähän semmoinen niin kuin jännitteenjako kytkentä sitten tuo R1, 33 kilo ohmia ja sitten on 560 kilo ohmia. Niin nuo on niin kuin sarjaan nuo vastukset maita vasten tiellä. Niin saadaan tuolle transistorille sitten jonkunnäköinen ohjaus noiden anturien kautta, eli johonpätkien kautta tuolta. Ja nyt sitten se 9 volttia tullaan tuon 4,7 kiloisen vastuksen kautta tuonne kollektorille. Ja niin kuin kaikki muistaa, niin tässäkin on PC547 transistoria käytetty. Ja NPN-transistori, kun tuo nuoli on ulospäin. PNP-sähän se on toisinpäin. Niin tuota, positiivinen ohjaus, kun annetaan tälle, niin tuo vastuksen kautta, mikä on virrarajoittimena tuossa, niin tuota, se lähtee antamaan plussoa sitten tänne emitterille päin, mikä on taas sitten seuraavalle transistorille kannalle pantu. Eli kun yksi transistori vahvistaa tuon heikon signaalin tuolta, niin se vahvistetaan sitten toisella transistorilla vielä, mikä toimii sitten niin kuin kytkimenä tuolle summerille. Ja tuo kun saapi tuota niin ohjausta, niin tiellä nähdään, että 9 volttia tullaan tuommoisen 10 ohmin vastuksen kautta tuolle summerille. Kun tämä oli 9 volttinen tämä kytkentä, niin tuota, siinä on tuo jarruvastus, sarjavastus tuolle summerille sen takia, kun se summeri on niin kuin 6 voltin systeemi. Mutta sitten kun tuo transistori rupeaa johtamaan tuossa, kun se tieltä ketjusta saapi ohjauksen noin, ja tuo kytkee tuo työväli tuossa päälle, niin sitten tuo raikka rupeaa huutamaan ja homma toimii. Mutta kasataanpas tuo laite ja katsotaan pelloako se oikeasti ja tuota sitten vähän semmoisia jatkokehitys
systeemiäkin siihen voisi miettiä. Ruvetaanpas roploimaan. Siitäpä vaan kolovia lämpimään. Tässä nyt on tämmönen termostaattijuotinasema. Taas Motonetista vaan mistä tämä löytyi. Industa 550 on tuo tyyppimerkintä, niin tuosta pystyy sieltämään sen lämmön. Paljonko siihen pannaan ja se on semmoinen 190 astetta on minimissään tuo, mutta tuota niin kannattaa siihen nyt vähän enempi laittaa, eli pannaan nyt vaikka 300 vähän rapia tuohon tuolle, niin se tuolta rupeaa lämpimään ja tämä lämpii aika äkkiä. Ja kärkihän on tuommoinen aika ohut, niin kuin kannattaa olla tämmöisissä hommissa, niin sillä on helpompi sitten jotain tarkkoja juotella. Sitten tuommoinen sieni on olemassa, mikä kastellaan, niin tuohon voi sitä pyyhkiä sitten tuolla tavalla, niin se pysyy tuo kärki aina niin kuin puhtaana tuossa. Siitä tulee aina tuommoinen kirkas. Joo. Elektroniikkahommissa kannattaa sitten tuommoinen joku ohut tinaa ottaa, että niin ei semmosia paksuja, mitä on vähän niinku autokäyttöön tai johon niin peltikattohommiin, että tuommoinen ohut tinaa käypi hyvästi. Ja tuota, niin näitähän löytyy sitten erinäköisiä kieppiä alaliikkeestä ja onhan näitä nyt joka kaupassa myönnissä, että tuota, niin se on ihan hyvä, että sen vaan muistaa, että niin se on tuommoinen niinku elektroniikkahommiin soveltuvaa ensinnäkin ja tuota niin sitten, että se on tuommoista suht ohuutta. Semmoisella paksulla tinalla niin se on aika huono juotettavaa sitten, että se leviää ja räkkii ja tekee vaikka mitään, mutta tuota niin tuommoisella tullaan ihan siistiä ja lääkkeen. No, ruvetaanpa sitten kahtelemaan vähän osasijoittelua ja lyvään tuohon lämiskelle tuota niin osia kiinni. Tämähän on sillä viisi, että niin tämä on poraattu sitten nuo juotoskohdat, kun niissä on tuommoinen rinkula tuossa aina johtimen kohdalla. Ja sitten piirilevyssä itsessään mennään nämä johtimet, eli sillä saadaan niin kuin ne kytkennät tehtyä sitten osasta toiseen, mitä siihen tarviikaan ikään. Mutta reikä läpi joku tuommoinen 0,5 millin reikä, että niin riippuu, että mitenkä tuota niin on paksuja nuo jahot sitten noissa osissa, että ne mennöö läpi noista. Siitä tullaan ihan siisti systeemi. No, ei muuta kuin sitten tökkimään. Tässähän näkyy nyt sitten tuo osaluettelo, että niin minkä näköisiä sillä on. R1 ja R4 on vastukset ja sitten on T1 ja T2, eli transistorit PC237 tai PC547. Siihen nyt periaatteessa käy ihan mikään vaan NPN-tyyppinen transistori. Ja tuota, niin sitten on tuo summeri, 6 volttia näkyy olevan tuossa. Tuolla näkyy tuo piirilevy. Kuvaakin olevan, jos haluaa vaan semmosia tehdä enempi. Piirilevyn valmistusta katsotaan kanssa ja minä pistän tähän video alle sitten, niin käykää katsomassa, mitenkä on tuolla Kiinan laaserilla tehty piirilevy. Sekin onnistuu semmoisella hommalla ihan hyvästi. Tuolla näkyy sitten tuo osasijoittelukuva tuolla lämiskällä ja tuolta vaan katsotaan ensin, että se on oikein päin, että nuo reijät täsmää suurin piirtein. Se ei ole noin päin, vaan se on noin päin. Eli tuolta lähtisi nuo anturin johot tuollesti ja plussa tulisi tuonne ja miinus tulloo tänne. Jos semmosia niin kuin Vellemanin sarjoja kassaillaan tai jotain muita rakennussarjoja, niin niissähän on sitten tehty ne valmiiksi poraatut kaikki piirilevyt ja sinne on sitten tuota niin osat merkattu tännekin. Onko R1 ja T1 ja jos sillä on konkki ja tuommoisia, niin on C1 ja niin edelleen. Niin se on paljon helpompi sitten, niin näkyy suoraan tuosta tökkien niitä. Mutta
Levätetäänpäs tuo puuhapussi tuohon, niin katsotaan minkälaisia osia siellä on. Yksi vastus jää tuonne nalakki. Tulee nyt poikki. Onpa tiukas. Pitää viimeisen asti kiinni, että niin häntä etinnailla. Tuolla on se summeri. Sitten on tuommoinen patterneppari. No ledikin on tuossa. Heitin siihen, kun katsotaan vähän jatkokehitystä siihen, mitä sillä voisi tehdä. Ja tuossa on sitten noita osia. Tuolta vaan ruvetaan sitten kahtomaan, että aloitetaan vaikka R1:stä. Noin, ja sitten katsotaan tieltä listasta R1, että mikä se oli, 33 kiloohmia. Ja niin tuolla näkyy sitten vielä värikooditkin pantu, eli kolmonen oli se oranssi, eli tarvitaan oranssi, oranssi, oranssi. Semmonen vastus. Onko se tuossa? Kyllä. Ja kulta oli tuossa viimeinen väri, eli se näytti sen vastuksen toleranssin. Kultahan oli sitten sillä niin kuin 5% toleranssilla. Tuonne vaan tuikkiin niitä. Noin, ja osaat kannattaa tuikkia sitten ihan niin kuin levyjä myötä tuolle, että niin se jääpi sitten niin kuin tuon pinnan taassa. Että ei jätä sitten niin kuin tuolle roikkumaan. Siitä tullaan paljon siistimpi, kun pistää tuohon levyn tassa ja sitten käännetään tieltä takapuolelta vähän noita käpäliä tuolle, niin se ei tipu siitä. Pysyy niin kauan kiinni, kun se tinataan kiinni. No sen voi tinata nytkin kiinni tai sitten heittelee nämä kaikki vastukset vaikka tähän ensin ja niin käy sitten ne läpi. Sitten otetaan R2, 560 kiloohmia, vihreä, sininen, keltainen. Se taitaisi olla tuossa. Joo, siinä on vihreä, sininen, keltainen. Se on R2, niin tyrkättää se tuonne. Näyttäisi tuo ohje, että se sinne menisi. Noin. Siinä on jo kaksi satijasta ja sitten niin R3. R3 olisi 4,7 kiloohmia, eli se olisi keltainen, violetti, punainen. Sen näyttäisi olevan, näyttäisi. Keltainen, violetti, punainen, on se tuossa, joo. Eli tämä on R3. Se tulisi tuonne. Tuossakin jos haluaa hifistellä silleen, että kun on vastuksien värit ja se kulta on aina se viimeinen, taikka sitten jos on jotain tarkkuusvastuksia, niin se on melkein sama, mutta voi tehdä silleenkin, että niin kulta on aina, jos ne on samansuuntaisia, niin on samalla puolella. Tullaan vielä siistimpi. Sille sama homma, niin käännetään käpälät tuolta takapuolelta tuolla, että se roikkuu siinä hyvästi ja niin. Sitten R4, 10 ohmia, eli ruskea, musta, musta. Se näyttäisi olevan tuossa. Ja R4, se menisi tuonne. Pannapa se sinne. Ja tuolta käännetään käpäilät tuolleista. Nyt nämä voi jää juottoa sitten kiinni tuohon. Niin ruvetaanpa sitä kahtelemaan vähän lähempää. Näihin on olemassa sitten semmosiakin niinku telineitä, mihinkä saa tämän levyn kiinni, että se ei keiku tuossa, mutta semmonenkin löytyy tuolta, vaan mennään nyt tämmöisellä systeemillä. Eli kalovin kärki kun näkyy tuossa, niin ensin puhistetaan se tuossa sienessä. Siitä tullaan tuommoinen kiiltävä ja sitten tuolta vaan, eli ensin annetaan vähän lämpöä tuohon ja tyrkätään sinne tinnoon. Ja niin kauan lämmitetään, että se sullaa tuohon.
leviää tuolla hyvin. Ja tuonne sama homma. Vähän lämpöä ja tinnoa väliin ja sitten odotetaan, että se sullaa. Ja se lähtee juoksemaan tuota johtoa myöten tuonne ylöskipäin ja siitä tulee semmonen aika näpäkkä. Kylmäjuotos on semmonen, että jos siihen äkkiä tyrkkee vaan sen tinan ja ei tarpeeksi lämmitä, eli se ei lähde tähän niin kuin valionkaan, niin kuin tuohon johtimeen piirilevyn puolelle menemään, niin siitä tullaa semmonen niin sanottu kylmäjuotos. Ja se on sitten arka kaikille tärinälle ja lämpötilaan vaihtelulle ja tuommoisille, että se siinä kun on semmoinen niin kuin katkos välissä, niin se toimii vähän miten sattuu. Mutta tuolleen niin mulli jättää sen noin ja kahtoo, että tuo reikä männöö kanssa tukkoo, että se ei jää vaijaaksi. Tuolla tavalla vaan sitten tökki. Sitten voi käännellä tuota levyä sopivaa asentoa, että niin saa pitäisi lissee sinne laitettua, niin tuosta vaan pyöräytellään. Noin. Ja tuonne. Ja sitten tuolta. Noin. Sopiva määrä on tinnoa silloin, että kun tuota niin se tasaiseen leviää tuohon ja se lähtee pikkusen tuohon johtoon juoksemaan. Niin kuin ylämäkkeenkin. Että se on varmasti kiinni. Liian vähän eikä liian paljon ei ole hyvä. Vaan tuo näyttäisi ihan hyvälle nyt. Ja tuota, niin katsotaanpa sitten, kun otetaan tuosta vielä tuokin juttu. Nyt siinä näyttää silleen, että niin se jää pikkusen vaijaaksi. Eli tuota, siihen jää tuommoinen monttu tuonne reunaan. Niin pannaan pikkusen siihen lisseen noin. Niin niissä kannattaa olla tarkkoja. Sitten jos on tuota niin semmosia väliköitä, eli on hirveän tiheissä noita, niin kannattaa välttää semmosia tinasiltojakin, että niin ei liikoo roiski sitä tinnoa. Se muuten tuota niin yhdistää sen toisenkin jalan ja silleen se männöö sitten hänes koko homma, että varsinkin noissa IC-piirissä. Niissä on käpälän välit sen verran pieniä, että niin kannattaa olla tarkkana niihin kanssa. Tuonne ruiskautetaan noin. Elikkä tuollaisesti. Nyt se näyttää niin kuin hyvin pitkälti tämmöiselle. Missähän näkyisi tuolla näkyy. Tuommoisia juotoksia. Saatiin aikaa. Ne on kirkkaita sitten kun ne on tuota niin hyvällä tinalla tehty. Ja näkyy, että niin ne on varmasti kiinni. Sittenpä otetaan sivuleikkurit tuosta ja ruvetaan vähän karsimaan sitä jälyn välissä osia. Sivuleikkurilla vaan sitten napsittaa nämä. Ja tuota, niin aina kun leikkoo, niin ei kannata, jos toisia on tuolla taustalla, niin tuota, ei sinne päin. Vaan kannattaa aina tuolla niin kuin alaspäin naksattu, kun se lentää tuo lanka aika pitkälle, niin se saattaa olla jonni otassa pystyssä sitten parhaimmillaan. Eli tuolta vain juuresta poikki noin. Siitä tinnauksen kohdalta. Ja nämäkin on vähän turha isot leikkurit tähän, mutta semmoisilla pienillä sivuleikkurilla saapi tarkkaan napsittua tuolta nuo hännät poikki. Noin. Sen näköistä ruppee tulemaan. No, sittenpä lyvään siihen lisseä kalikota. Eli siitä puuttuu nuo transistorit. Transistorissahan oli sillä tavalla, niin kuin näkyy tuollakin. Eli tämä käpälän järjestys oli CPE. Tuolla näkyy vähän isommalla. Eli C oli se kollektori. P oli base, eli kanta on keskellä ja emitteri on tuolla. Eli CPE. Ja sitten kun se oli vähän tuommoinen niin kuin puolipyörä, kaikki muistaa, niin tuota, tämä tasainen sivu kun on yhteenpäin ja siinä näkyy tuo tyypin merkintä, niin silloin se on niin kuin CPE, tältä vasemmalta oikealle.
niin tuota, sitten nämä transistorit tyrkitään tuonne, kun ne on samanlaisia kummatkin, T1 ja T2, niin niiden paikat löytyisi tuolta ja katsotaan, että se menee oikein päin. Noihin vaan käpäillä tuota, niin sorhataan, jos se nyt menee noista reisten läpi. Että sitä pitää vähän viruuttaa tuolla, että se imaso. Noin. Tuota ei välttämättä tarvii lyödä sille ihan nahkoilleen tuohon levyyn kiinni, kun se on noin leveellään tuon käpälän väliin tuossa, niin se paremmin asettuu, kun se jättää tuolleen pikkusen ylemmäksi. No se on siinä, ja sitten toinen kalikka tulloo niin kuin tuonne päin. Mistä se tuota niin tulisi? Tuosta noin, ja keskimmäinen menisi tuonne. Aika leveillä on nuo reijät tuossa levyissä, mutta eipähän siinä, kyllä se siihen asettu. Noin. Siinäpä ne on pystyssä nyt sitten. Transistorit. Pannaan se nyt tuohon sivuleikkurien päälle ja taas katsotaan lähempä. Sitten samaa ruotsiksi. Puolijohteiden kanssa kannattaa olla sen verran tarkkana, eli kun ne ei hirveästi lämpöä kestä, eli se tinnaus tapahtumaan, niin saisi olla aika nopea. Ja sitten voi tehdä silleenkin, että se kerkii jäähtymään tuo transistori, kun se on tinaattu, niin voi tinata tuon toisen. Vähän niin kuin vuorotellen tuolle, että ei yhtä niin kuin putkeen vejä. Ei ne nyt ihan herkästi palaa, mutta semmoinenkin vuora on olemassa, että jos sitä liikkoa kärventää. Noin. Vähän niin kuin vuorotelle ottaa tuosta, niin siitä tullaan ihan hyvää. Sitten tuon. Noin. Ja sitten tuo viimeinen vielä. No jää vähän vajaakseen. Korjattaa, noin. Nyt se on hyvä. Katsotaanpas lähempään. Tuosta kun näkyy kuvasta, niin nyt ne on kiinni kaikki. Noin. Sittenpä tyrkätään siihen niitä suolia perää ja summeria ja semmoista. Ja pannaan virtoa ja vettä sekkaan, niin tuota katsotaan miten sinne rupeaa käymään. Seuraavaksi siihen voisi laittaa vaikka tuon batterinepparin tuosta, niin pyöräätte sen ja tuota niin tuolla näyttäisi, että plussa ja miinus tuolla tavalla ja ne nyt on merkattu tuonne levyllekin, sitten näkyy plus ja miinus. Ja punainen on yleensä plussa. Kannattaa katsoa, että nekin tulee oikein päin. Tuo tuonne ja tuo tuon. Sitten tuota niin ruilatetta ne kiinni ennen kuin ne lähtee irti tuosta. Samalla tavalla liimoja karvoa tuohon väliin. Noin. Se on siinä. Sitten pannaan vaikka noista keltaisista johoista tuota, niin ne anturin johot ja ne näkyy tulevan tänne toiseen laittaa. Pannaan tuonne yksi tuota, toinen menisi tuonne. Sitten käännetään tämä systeemi taas toisinpäin ja pannaanhan tuohon jotta punttia päälle, niin pysyisikö ne nyt sen aikaa siinä jotenkin päin, että sen saisi tinaattua. Mennään olla vähän tuommoinen nuukkavieru, että pitääkö ne yksitellen panna? No, pannaan yksitellen. Toinen meinaa aina karata tuosta. Elikkä tuonne vain tuota niin tuos vähän tinnoa sekkaan ja lämmintä annetaan. Tuommoisia paksumpia johtoja kun on, niin niitä joutuu vähän kauemmin sitten lämmittämään.
Eikö se nyt mennä ottaa siihen? Kyllä se nyt lähti. Noin. Ja sitten tuota niin tungetaan tuo toinen. Toinen samalla tavalla. Tämä nyt mennä vähän kuijella siinä. Kyllä se siihen asettuu vielä. Joku päivä. No entäs nyt? Tuolta se tullut. Noin. Nyt ne on kiinni. Ja sitten napsautetaan nuo piikit poikke. Noin ja tuolta toinen. Tämmöistä rautalangan pätkeä tullut ihan hyvästi tuolta, niin jos enempi tekee, niin kannattaa ajoissa siivota poikki, että ne ei ole kantapiassa sitten tuolta niin pystyssä. Kyllä se sitten muistaa. Sittenpä astuu summeri, räikkä homma, niin katsotaanpas mihinkä se tullut. Eli se näkyy olevan tuolla. Ja tuota mustanjohto tulisi tuonne. Tämäkin ilmeisesti kannattaa tehdä nyt sitten tälleen, että niin laittoi se vaan äkkiä kiinni, kun se siinä on vielä pyssy. Ja siirtää tuo räikkä tuonne toiselle puolelle, kun nämä on tämmösiä rimpuloita. No vetästäänpä se tuohon momenttiin. Tarttuko? Vai luistiko se? Eihän se siellä kestä. Tuo on vähän lyhyt tuo johin tuossa, mutta pannapas uudelleen kiinni. Noin. Taitaa paremmin tullakin silleen tuo summerin johto, kun tuota niin tuon ensin tinnaa tuosta. Noin ja sitten tyrkkee tämän piuhan tänne ja toiselta puolen lämmittää sitä, niin se muljahtaa tuohon reiästä läpi ja tuota niin tarttuu sitten kiinni. Noin. Siinäpä se keksintö. Ja nyt se on valmis. Ei muuta kuin sitten tuota niin testoamaan, että niin pelloako tämä. Pitää käydä joku vesämpäri hakemassa tuolta. Siinäpä olisi kupillinen vettä tuossa noin ja tuota. Sitten ennen kuin sitä rupeaa testoamaan sähkön kanssa, että miten se öhähtää, niin nuo tapit kannattaa jonnekin ajoon nuo rautalangan pätkät muualle toiseen laittaa, että ne ei ole tekemässä sitten oikosulukuja tuonne piirilevyn puolelle. Niin tuota, eikä tässä. Pannaanpa siihen batteria perään ja katsotaan tapahtuuko tässä yhtään mitään. 9 voltin batteri tuohon kiinni noin ja ei kuulu mitään. Otetaanpas veskuppi tuohon ja sitten nämä keltaiset johot, kun tyrkätään tänne tuota niin vetteen, niin ruppeeko räikkä huutamaan. Joo. Sehän toimii hyvästi. Elikkä systeemi pello. Niin tämmöisenä pystyy sitten käyttämään ihan tätä systeemiä niin vuotovahtina. Nuo roikanpiat, mitkä tullaan, tämähän on kuparia, niin siihen kannattaisi vaikka roosterista tehdä jotkut tikut semmoset tai lämisket sitten, mitkä tulisi lattialle tuolla tavalla. Ja tuota, niin sitten jos sinne tilaan, missä se nyt on tämä valvontapiste, niin tulisi vettä, niin räikkä rupeaa soimaan. Ja itsessään tämä systeemi viepi niin vähän virtoa tässä tilassa, että niin, kun siellä ei ole yhteyttä tuolla tavalla, että se henkisähkö kiertää vaan tuolla kytkennässä mitä kiertää, mutta sittenhän se suurin virta männöi, että kun se rupeaa kytkemään tieltä. Että tuo räikkä soipi tuossa, niin se varmaan batterilla kestää aika pitkään niin tämä systeemi johonkin laatikkoon tuommoisen kassoon.
systeemikin, niin tuota, siitä saa semmoisen vuotovahin tehtyä. Mutta katsotaanpas nyt sitten eteenpäin, että jos tätä jatkon jalosta sillä keinoa, eli tehtäisiin vaikka samantyyppinen systeemi, mikä on tuolla rantasaunalla se automaattitäyttö siihen kuumavespönttöön, minä voin laittaa sen niin linkin tuohon, jos kaikki ei ole käynyt kahtomassa. Niin se on tehty semmoista leakomatiikin tuota vuotovahtisysteemistä, eli ihan samanlainen toiminnaltaan kuin tämä, mutta summerin paikalla onkin siinä relees sitten. Niin tuota, katsotaanpas kytkentäkaavio tästä, että jos tuohon relleen laittaisi, että mitenkä sillä saisi sitten ohjattua vaikka magneettiventtiiliä, vesipumppua tai jotain muuta. Ja mitenkä se relee yleensä pello. Siitäpä jatkuu. Siitäpä se jatkuu. Nyt tuota, niin, kun tuo rähkä on saatu huutamaan tuossa, niin katsotaan vähän semmoista kytkentäkaavioa tuossa tuolla päin. Elikkä nyt kun se rääkkä oli tuossa ja sille on se 10 ohmin vastus, pannaanpas tuota kameraa vähän tuota niin lähemmäksi, niin nähdään kaikki. Niin tuota, tämä T2 transistori PC547NPN transistori, niin pelaa siinä niinku kytkimenä tuolle summerille. Ja tuo teki sen vahvistuksen tuolta. Ja tuo vahvistaa etelle ja toimii kytkimenä tuo, niin tuota. Nyt jos tähän kehittää silleen, eli tuota niin laitetaan releen väliin tuohon. Niin tuota, tämä hässäkkä, tuo 10 ohmin vastus ja tuo summeri voitaisiin korvata semmoisellakin patentilla, eli piirretäänpäs tuohon viereen. Eli tuolta kun tullaa tuo linja noin ja tuolla on niin kuin tuo 0 volttia ja 9 volttia on tuolla välissä, niin ja tuossa on tuo transistori tuolla viisin noin ja tuolta jatkuu tuo kytkentä eteenpäin, niin tämähän on siellä maissa ja piirretään pallo sillä tänne, kun se on niin kuin kytkennässä oleva tuohon niin kuin nollaan. Ja nyt jos tähän haluttaisiin releetoimintoon tämmöiseen kytkentään, niin tähän voitaisiin se releen laittaa sitten väliin. Tuohon pannaan releet tuolla tavalla ja sitten tuolta noin sähköt sinne ja pallo piirretään tuonnekin, että se on niin kuin kytketty tuohon. Ja sitten se menisi näin. Nyt tämä relehässäkkä on semmoinen, että niin tuota, kun se on käämi tässä välissä, eli se magneettisesti vettää sitten ne käreet yhteen. Ja tiellä kun relleen käreet on sitten tällä tavalla, ja tuota, niin tuossa olisi sitten niin kuin vaikka yksi kontakti ja toinen kontakti on tuossa. Tai toisinpäin, niin nyt kun tämä releen vettää, niin tämä kärki niin kuin vaihtaa aina sitten, jos tämmöinen niin kuin vaihtokärki rele on kyseessä, niin se vaihtaa niin kuin näiden kahden johtimen välillä tuota kytkentää. Niin tähän nyt kannattaa sitten, kun se on induktiivinen kuorma, niin tehdä sillä keinoin, eli tuolta ottaa yksi tuota niin karva noin päin ja yksi noin päin. Ja sitten laittaa diodi tähän niin kuin estosuuntaan. Se toimii tälleenkin kyllä ihan ilman diodiakin, mutta tuota, niin siinä on semmoinen vuoro aina, kun se transistori herkin johtamasta ja rele rupeaa piästämään, niin tämä käämi itsessään tekee semmoisen niin kuin vastakkaisen jännitepiikin siihen. Niin se saattaa tappaa sitten tämän transistorin, kun siinä tulee niitä kytkentöjä. Niin nyt se pitää tehdä silleen niin kuin estosuuntaan, eli tuo kun on plussoa tuolla ja tämä oli miinusta tiellä, niin laitetaan diodi tänne väliin ja estosuuntaan silleen, eli piirretään se tuonne ja noin. Ja nyt kun tämä transistori tuota niin herkin johtamasta ja rele piästää, siinä tulee se käämi aiheuttama tämmöinen niin kuin indusoitunut
jännitepiikki vastakkaisvaiheinen, eli tuota, niin tämä diodi niin kuin oikosulukkoo sen, eikä se sitten mene tänne transistorille eikä tähän kytkentään, se napsaus. Mutta tuota, niin nyt sitten tämmöisellä kytkennellä, mikä tämä koko häkkyrä on tässä, niin suotaisiin aikaan semmoinen, eli ei soikka se summeri siellä, vaan tuo rele vettää tässä välissä. Ja tämä releen kärkien kautta suohan sitten ohjattua isompia kuormia. Eli se ei vaikuta tähän itse kytkentään millään tavalla. Vaan tieltä tuota, niin suohan sitten vaihtokärki tietoa ulos ja tuota, niin sillä voi ohjata, jos tuonne pannaan vaikka tuota, niin 230 volttia AC:tä menemään tuolle tuota, niin keskimmäiselle, eli tuolle kiikkukäreille tuolle ja tuota, niin tieltä otetaan ulos. Niin tällä voi ohjata sitten vaikka vesipumppuja, paljonko nämä käreet kestää missäkin relleissä. Ja tämä kytkentä itsessähän toimii tuota niin 12 voltilla ja paljon korkeammallakin jännitteellä sillä tavalla, että niin ei se ole silleen niin nuukko. Mutta sitten on rajoittimena vaan nämä niin kuin transistorin jännite- ja virtakestot, että niin paljonko tässä tullaa näitä. Esimerkiksi 12 volttia voi ajoa ihan hyvästi tämmöisen järjestelmän ja tuota niin tuo rele voisi olla 12 voltin tuolla välissä. Noin, ja tuota, niin tuo voisi olla tuo diodi vaikka joku 1N4007 mallia. Ja se kestää ihan hyvästi siinä. Tai sitten vaihtoehtoisesti voisi olla 1N4148. Pannaanpas tuolle vaikka. Tuommoisella sen suopi aikaan sitten tämän tilanteen. Relleissä on aina ideana silleen, eli tuota, niin pystytään sillä niin kuin relleen käymillä ohjaamaan kokonaan erotettuna sitten tämmöinen joku toinen jännite ja virtakesto. Niin saadaan tämmöiset niin kuin kytkintoiminnot aikaan. Ja niillä pystyy sitten ohjaamaan pumppua, lämmitysvastusta, magneettiventtiiliä tai mitä tahansa ja tuota niin käreet kestää sitten paremmin tuossa isoja kuormia, riippuu relleistä. Joo, mutta semmonen tappaus, niin tuota, jos mä haluan sitten merkkivalolle tehdä tuota, eli siihen voisi piirtää tuossa seuraavan ruuvun, niin tuota, jos tuo rele korvattaisiin vaikka ledillä tuolla viisiin, niin tuota, pannaanpas tähän tuossa samaa kytkentä. Alle näin ja tuota, tuossa on se transistori, noin, ja tuolta lähtee se kytkentä, mikä oli tuossa samassa, niin tuota, tämä menisi sitten niin kuin maihin tänne, tiellä on edelleen se niin kuin miinus ja tuolla on plussa, niin tämä sama kytkentä suohan sitten niin kuin merkki valolla, siinä voi olla lamppu, siinä voi olla tuota niin, ledi tai mikä tahaa, mutta tuota, niin ledille etuvastus tuonne ja sitten tuota, niin kun tuolta tulee plussa, niin ledi pannaan niin kuin tuonne suuntaan. Noin. Ja ledin piirrosmerkki tuohon perään. Niin nyt kun tämä transistori kytkö tässä, niin tuota, niin plussa rupeaa menemään tämän ledin kautta tuonne tuon sarjavastuksen kautta, eli ledin etuvastuksen kautta, ja tuo voisi olla vaikka jos 12 volttia käytetään tuossa systeemissä, niin vaikka semmoinen 470 ohmiakin käpi siihen ihan hyvästi, niin tuota, tajottaa sitä nurkkia, riippuu minkälaista lediä käyttää, ja niitä laskuria kannattaa käyttää kanssa, että niin minkä näköinen etuvastus millekin käyttöjännitteelle sitten on sopiva. Niin nyt siitä suohan semmonen niinku hälytysjärjestelmä, eli tuo ledi loimottaa sitten tuossa. Tai sitten jos tämä kytkentä korvataan pelkällä lampulla, niin tuota
pannaan sinne lamppuväliin. Tuohon noin. Elikkä tällä tavalla. Niin sitten tuo lamppu pallaa, mutta lamppu vipi huomattavasti enemmän virtaa, mitä sitten tuo tuommoinen ledi tuossa tuota, niin pello. Tämmöisiä systeemiä pystyy tekemään. Ja tuota, rantasaunan siinä väisautomaattipatentissa oli silleen, että niin kuumavaispöntössä oli nämä anturin johtimet pantuna sinne pönttöön, eli pöntössä itsessään on se niin kuin toinen johin, ja sitten tullaan yksi johto vaan tieltä tuota, niin missä rosteri tappi tiellä kuumavespaassa, ja se on, toimii ihan samalla tavalla kuin tämäkin systeemi, eli tuota, niin se kytkö sitten relleen pielle, eli tuommoinen kytkentä, ja sitten relleillä saadaan ohjattua sitä magneettiventtiiliä tiellä, kun tullaan letku. Painevesi tuossa ja tuota, niin pannaan tuohon se magneettiventtiili. Niin tieltä lähtee sitten niin kuin putki vain sinne kuumavaispattaan. Ja aina kun pinta laskoo tiellä, niin tuota, rele kytköö magneettiventtiilin päälle ja pata rupeaa täyttymään. Ei tarvii sitten horria sillä tavalla niin kuin kiukkaan yli, anna vettä lisää sinne, vaan se täyttyy niin kuin automaattisesti. Sillä kun on se painevesiautomaatti, mikä niinku tuolta rapakosta tuota niin pumppuu sitä vettä tänne järjestelmään. Mistä tullaan kastiluvet ja muut tiet. Tämä tyyppisiä sovelluksia sillä sopii aikaan ja tuota niin kehitelkee työkin lisää, mitä kaikkea tämmöisillä saisi aikaan. Katsotaanpas tähän loppuun vielä semmonen tuolta kouluelektroniikan sivulta, että niin jos kaikki haluaa, niin tuota, voitaisiin tehdä silleenkin, että niin ottaa joku vaikka yhteinen rakennussarja sieltä, niin olisiko semmoinen vaikka esimerkiksi hyvä kuin ruleetti. Lähdetäänpäs kahtelemaan. Tuossapa näkyy, eli kouluelektroniikka.fi on tuo osoite ja sieltä löytyy semmoiset sitten, kun tuota kouluelektroniikan opetussarjat, niin tuommoista voitaisiin ruveta kehittämään vaikka seuraavalla kerralla. Eikä ole hinnalla pilattu sillä tavalla, niin tuota, siihen tullaan kaikki komponentit, ledit, tämmöiset. Ja sitten päästäänkin vähän niin kuin digitaalitekniikkaan tuossa tutustumaan, kun siinä on kaksi IC-piiriä. Siinä on tuommoinen pulssioskillaattori NE555-piirillä tehty. Ja sitten on tuota niin CMOS-piiri, eli tuota niin tuommoinen kuin 4017 on tuolla. Ja 10 lediä on sitten tuolla tavalla. Batteri tullaan tuonne ja sitten käännytysnappi. Niin tuota, tämmönen mikä rupeaa sitten niinku kiertämään keheen aina kun käynnistetään tämä, niin se sitten hiastuu pikkuhiljaa ja mikä ledi jääpi palaamaan, niin se toimii vähän niinku rulettipelinä tuo systeemi. Niin tuota, jos tuommoista ruvettaisiin kahtelemaan ensi kerralla, ja näissä pitää sitten aina muistaa semmoinen, että niin sarja ei sisällä piirilevyä. Eli se on erikseen sitten niin kuin tilattavissa, mutta ei silläkään ole hirveästi hintoa. Eli tuo koko viritys maksaa sitten, tuossa on tuota, niin jos tuo maksaa tuo systeemi, suurin piirtein tuo 5 €, niin tuolta löytyy sitten niinku piirilevy sille. Katsotaanpas tuota, niin se maksaa 2,40. Elikkä aika pienellä piästään tästä ja tuota. Sitten jos palaamme piirilevyt ja kaikki ja piästään tinnailemaan tuossa uudestaan. Tehdään tuommoinen pikkunen peli ja se olisi varmaan junioriosastollekin ihan mukava harrastusjuttu. Ja miksi ei muillekin. Joo, tämmöstä tuota niin tänä päivänä. Katsotaanpa sitten tuota niin seuraavalla kerralla, että niin mitä suohan värkättyä tuosi. Tuota niin jos tuosta lähettäis, jos kaikille sopii, niin tuota niin tehdään vaan silleen pankkeja kommenttia sinne ja homma lähtee sitä myötä sitä eteenpäin. Tai jos on muita tuota niin
visioita, miten rakenneltaisiin, niin ei muuta kuin sinne vain kommenttiraittoa tulemaan. Tämmöistä tänä päivänä. Minä pistän linkit tähän alle piirilevyyn Tevosta ja sitten sitä Rantasaana vesautomaattihommasta, niin näillä piästä jo aika pitkälle. Tämmönen oli elektroniikkakerho tällä kertaa ja ensi kerralla sitten taas jatketaan. Ruvetaan kahtelemaan vähän digitaalitekniikkaakin tuossa alustavasti. Ei muuta kuin palataan astialle.